Mitä? Viirak on tähtäiset täällä näin. Kaikki hyvä. Tulkaa jeesi äkkiä! Tervetuloa! Tää on Deata Wheel of Games. Meikäläisen nimi on Deata ja tervetuloa seuraamaan ensimmäisen kauden 4. jaksoa. Meillä on täällä kaksi mahtavaa tiimiä kilpailemassa konsolipelien parissa. Meillä on oikealla puolella vihreä tiimi! Ja samanlainen yhtä vahva ja 3 kertaa putkeen voittanut punainen tiimi! Ja koska kuten aiemminkin sanottu, niin peli ei olisi peli ilman rangaistusta, joten meidän rangaistus häviäjä tällä kertaa on Cowboys, ratsasta niin kuin tarkoittaisit sitä! Ja hei, millaista fiilistä tämä herättää heti alkuun? En osaa sanoa. En mäkään, älä huoli. Tuleeko tällä kertaa häviö? Onks tärkeä se kolmas kerta toden sanoi, joten nyt jatkuu samalla mallia. Onks se semmonen fiilis, että joku teissä joutuu ratsasta? Ei meillä ole mitään väliä, koska me voitetaan, niin ei se ei oo. Täällä on tällä kertaa semmonen fiilis, että voitetaan. Kyllä. Ei, ja se, nyt tässä ei se, että meillä ei se fiilis, että me voitetaan. Me tiedetään, että me voitetaan. Te tiedätte, että me voitetaan. Okei, te tiedätte, että voitatte. Te tiedätte, että kukaan teistä ei joudu ratsastaa. Kyllä. Punainen tiimi, esittäkää, kuka on teidän kilpailijanne? Mä. Santtust. Kiusallisia tilanteita ja itsensä nolaamista rakastava miehen alku, joka on täynnä energiaa. Ja vihreä tiimi, yhtä kringellä esityksellä, kuka on teidän kilpailija? Yeah! Kokin periaatteena on, että kaikki on hauskaa, kunhan mitään ei ota liian tosissaan. Pelivideot ovat hänen juttunsa. Oot sä se, joka katkaisee Bohemin häviöputken? Kyllä. Bohemin häviö! Kaikki tää taakka on nyt mun harteilla. Jos ollaan rensi, niin mä aloitin sen häviöputken. Niin. Se Ronin aloittaminen Bohemin jatkaminen. Häviöputken. Oletko sinä se mies, joka sen päättää? Kyllä! Loistavaa! Yes. Oletko sä se mies, joka jatkaa vihreän tiimin häviöputkeen? Todellakin. Annetaan näitten nauttia tosta kylmästä kyydistä vielä pitkän matkaa. Tää on niinku selvä peli jo nytte. Mut hei! Me ei voida pelata mitään ennen kuin me ollaan päätetty, mitä me pelataan. Joten mitä se tarkoittaa? Pyöritetään pyörää! Mennään toiseen suuntaan! NHL-pelit ovat vuosi toisensa jälkeen maailman suosituimpia jääkiekkoaiheisia urheilupelejä. Pelissä pelataan jääkiekkoa toisia pelaajia vastaan. Onks tää se sun juttu? Tää on just se mun juttu. Tää on just se sun juttu. Tällä me toivottiin. Lähden saman tien kovalla karvauspelillä, mutta muistan kuitenkin, että ei tärkeintä on voitto, vaan... Voitto. Murska voitto. Joo, murska voitto. Se oli kova jälma. Tuleeks tässä pelissä voitto? Joo, me tultiin voittaa. Te tulitte voittaa tänne. Te olette hävinnyt, mutta nyt te tulitte voittaa. Mitä me tultiin tekemään tänne? Me tultiin pelaamaan. Eiköhän me lähdetä pelaamaan. Olkaa pelaat hyvä. Astukaa keskelle. Keskellä aloitus näin. Noni. Pelaajat siirtyvät NHL:n pariin. Eniten kiekkoja maaliin loukonut pelaaja voittaa. Paras voittako? Semiä. Noni, nyt lähtee. Aloitus voitto! Ei! Oh. Siitä, seinä vasta. Otan nyt se pois sieltä. Ei ihan... We love you! Ota! In your face! Kauan meni. 3 sekkaa, 2 sekkaa. Teri, koska te saitte maalin nyt äsken, niin te saatte valita ensimmäisen kortin. Mikä se on? Tackle mania. Varo lätkäjätkää. Boom. Tilanteeseen sopiva. Mikä meininki? Yes, se tulee sulle. Mä oon kiva, Vaihda sitä aata!
Taas kamalia. Miemehi. Sun pitää tulla tänne häiritsemään, ei iloitsemaan toisen puolesta. Täällä ei olla iloisia. Täällä häiritään. Mene pois. 2-1 tilanne. Mut mites tässä nyt, tässä se tilanne on nyt se? Ai! 2-2. Miltä nyt tuntuu, kun tää on kuulemma sun lempipeli? Tää on kyllä, mä rakastan Änäri, tää on siinä. Ja tässä on vierailes kaveri, joka ei tätä paljon pelaa. Tää on aina eka erä. Piti olla murskavoitto. Teillä piti olla murskavoitto, että tasapeli. Mä annan vähän niinku, annan luuloja. Pitää antaa vähän luuloja kaveri. The Dancer. Kun pelaa, on tärkeää, pitää verenkierto virkeänä. Siksi sinun on nyt noustava, ylös ja tanssittava. Tanssittava henkisi edestä. The movie movie! Ei mikään kiire. Nyt sitä makareinaa sinne. Tanssi mulle. Tanssi mun kanssa. Ei oo mikään kiire. Hei, hei pohda sitä A-nappulaa. Poika, tanssi hitaita kanssani. Tanssi hitaita kanssani. The Pokester. Sinua, nyt sinua tökitään hemmetisti kylkeen siksi, että tämä kortti tarkoittaa sitä, että sinua tökitään hemmetisti kylkeen. Tälleen tiiviisti. Te voitte levätä rauhassa sillä, että viime kerralla ei ollut kauhean pahaa se tökki. Nyt muuten tökit sinimies. Nyt sä tökit sitä sun kepillä. Et sä kete vihre. Töki silmää sitä. Paljon se nyt on? 6-4. Niin. Miksi se on tossa mun vieressä? Tek. Ei, se on mulle. Tek. Tek. Ai! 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 Tää on vähän parempi peliasento vielä ja sit lähdetään kynäyttelemään näitä. Ai! Kyllä! Ei tässä oikein lisättävää, kun katsoo tulostaulu. Et kyllä se tulostaulu puhuu puolesta. Me luottiin muodoskaan voittoa ja se on tulossa. Se, että olet lapsi, ei tarkoita sitä, että sinun pitäisi lopettaa pelaaminen. Se tarkoittaa sitä, että sinun täytyy pelata vielä enemmän. Kyllä. Go ahead, boy. Go ahead, boy. Vauva. Vauva. Nyt on kyllä ihan nää. Vauva. Joo, sori. Tutti. Anteeksi vauvan. Nyt on nukkumaan menoaika. Ole hyvä, poistu täältä. Mä en edes nähnyt mistä se meni. Mut samanlaisia vielä enää. 1, 2, 5. 5 kappaletta niin. Mikä olisikaan kierros ilman söpöä eläimiä? Nauti vielä kun voit. Sillä koskaan ei voi tietää milloin ne eivät ole enää söpöjä. Tää on pakko mennä ehkä parhaimmaksi kana-impressioiteksi ikinä. Mikä maali! Kattokaa! Haristilla! Jos toi tulee mun perään, niin mä en ala. Ei se tulee mun perään! Ota! Valaisen mua, minkälainen kana on tämä? Mikä kana tekee näin? Braalari. Tuntuuks niinku oikeesti nyt pahalta? Tuntuu. Tuntuu pahalta. Mä en voi tuottaa sitä pettymistä joukkueelle. Onks sulla nyt joku sellainen taktiikka, millä sä tuut voittaa tämän pelin? On. Mikä se on? Likainen peli. Rankkari! Mikä on? Ei oo rankkareita! Millainen on sun likainen peli? Vedetään jalat alta, koska jäähyjä tässä pelissä ei tule. Okei. Okay. Tässä on rankkarit otettu pois päältäni. It's my time shine. 2 erää pelattu, 1 jäljellä. Äänikin lähtee. Äänikin ihan finiitossa ja... Tuo mun puolustuspäätöhän sillä kiillä, kun siellä on luistimia käännekkä koko erää. Menee siis. Ovi on tuo. Olemme kokoontuneet tänään viettämään vihreän tiimin hautajaisia. Jeesus. Mitä tässä nyt sanois? Hyvästi. Isän, pojan ja onko mun nimeä, en tiedä. Vaikka Santun nimeä nyt. Anteeks, mä en haluis lisää enää teidän tuskaa, mutta se on vihreän tiimin vuorota tavallakaan kortti. Herättääks tää jonkun henkilö? Mä nousin puolesta, miltä tuota? Okay. Mitä? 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 Mitä?
se kortti, tää nyt kääntyy tästä näin. Car wash, äkkiä puhdasta. No niin, nyt äkkiä puhdasta tästä pelistä. Hei, lähdetään mukaan! Toto tiimi. Et sä voi tehdä noin! Hei, come on! Hei, miksei kukaan ikin kuuntele mua, kun mä yritän sanoa niille, että näin pitää tehdä? Ai shit, älkää tänne! Mä en anna teille. Painakaa sen A-näppäintä. Palmujen vähän se. Virkon tähtöset täällä näyttää. Joo, kiitti. Mä etkään pelaamista. Kyllä! Se oli ensimmäinen. Sen jälkeen kuusena. Kuusena. Ottakaa siitä! Päällimmäinen. Mikä se on? Waika! Ole iso mies. Tulkaa Jesi äkkiä! Twister. Mr. Twister. Missä on meidän Mr. Twister? Siellä on Mr. Twister! Ei siellä! Ei omiin! Jalka sininen! Ei jalka! Käsipunani! Näin! Ja sitten otetaan siitä. Käsipunani! Hei, tää Jana, anna laittaa mun käsipunani! Käsipunani! Käsipunani vaan! Toinen käsipunani! Lähemmänä täältäkin. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Kattokaa mitä te olette aiheuttaneet. Täällä on niinku, siis kattokaa nyt tätä oikeesti. Ette voi tehdä näin. Tää on ihan niinku, antakaa nyt heille halivaa. Leikin ryhtyy, sen leikin kestäkään. Mikä on nyt se fiilis? Onko tässä enää edes fiilis? Fiilis on jees kautta. Voittaa fiilis on vähän mennyt tossa noin. Alkaako voittaa fiilis Iljalle hiipua? No joo. Kai sen voittaja tulee ja voittaja. Ja meillä siis sanoo, että voittaja menee, mutta ei niitä. Tuossa mihinkään mennä. Ottaako se niinku päähän se, että sä hävisit? Niinku, että olette hävinnyt 4 kertaa putkeen. Harmittaako se on niinku yhtään? Miksi sä mokasit noin pahasti? 2 asiaa. Se väitti, että se ei osannut pelata. Se valitettavasti osasi pelata. Taktinen veto. Mä en osannut puolustaa. Mun puolustus meni ihan päin pipareita. Kyllä se oli mun mielestä maalivahin piikki. Eli toisin sanoen voi sanoa, että ottaa päähän, että sä hävisit? Todellakin. Sä voit kertoa, mitä tapahtuu? Mennään seuraavaan jaksoon. Ei ihan toiminut. Älä hättäne, kun nyt, älä yritä liittää. Nyt on aika sille, mitä kaikki teistä on odottanut. Räjäisyys! Sieltähän se tuli. Vihreä tiimi joutui taas nurkkaan häpeämään. Poika saunoo tänään punaisten saunassa. Me todistetaan täällä tällä hetkellä tämmöstä mahtavaa luontoilmiötä, kun cowboy-rangaistus tai niinku ultimaattinen nöyryytys meidän hävinneelle vihreälle tiimille. Mun hevonen kuoli! Mitä sanoo hevonen? No, itse asiassa mä nautin tästä. Hei, kiitti, että just sä päätät tän jakson täältä näin. Me nähdään ensi jakson parissa. Toivottavasti sä tulet siikaassa silloin. Ja nähdään, moi! Wheel of Gamesin ensimmäinen ja toinen tuotantokausi nyt Sonera-viihteessä.